Kyllä, 4-7-5. Painetta tulisi Suteille sitten, jos tästä korkeudesta Vilma Murto yli menisi. Ollaan kovissa korkeuksissa. Vilma Murto 4-75, ensimmäinen yritys ja yli menee nopeasti. Vilma Murto ylittää 4-75. Tekee uuden Suomen ennätyksen. Uusi Suomen ennätys EM-finaalissa. Ja mihin paikkaan? Siirtyy kilpailussa kakkoseksi. Ensimmäisellään Suomen ennätys korkeudessa rima ja yli. Ja katsokaa, miten menee yli. Ei tässä välttämättä ole vielä koko tarinan loppu. Upea, upea hyppy. Ja nyt 4.80. Hallitseva mestari, maailmanmestari, olympiavoittaja. Tasaisesti tällä kaudella 4.64.70, mutta 4.80. Sitä ei Stefanidikaan tällä kaudella ole vielä ylittänyt. 4.75 ensimmäisellään ja puhdasta sarjaa on tähän mennessä Stefanidi hypännyt. Ja sieltä tulee kreikkalaiselle ensimmäinen pudotus. Ja tämä antaa avaimet käteen Euroopan mestaruuteen, tai ainakin sijaan numero yksi Vilma Murrolle. Suomalaisten katseet, tuhansien muidenkin katseet ovat nyt Vilma Murrossa. Rima korkeudessa 4.80, vain hetkeä aiemmin on syntynyt uusi Suomen ennätys 4.75. Jos Vilma Murto menee tästä nyt yli ensimmäisellään, hän siirtyy Euroopan mestaruuskilpailun johtoon. Vilma Murto 4.80, ensimmäinen yritys. Ja se menee yli! Se menee yli! Murto ylittää taivaan pilarit. Siltä se tuntuu. 4.80. Mitä täällä tapahtuu? Murto siirtyy Euroopan mestaruuskilpailuissa johtoon. Tiina Suteilla vastaus vielä hänen jälkeensä. Kyllä on, mutta tässä hetkessä, tällä hetkellä Vilma Murto johtaa kilpailua. On kyllä kova nainen. Puhdas veto, ylivoimainen veto. Ei ollut puolalaisilla mitään palaa puolen sekunnin päähän. Kasmarek kolmanneksi, Kielpa Cinska. 4.80 Sutei kolmas yritys ja se on niukkaakin niukempi pudotus. Vilma Murto varmistaa MM-hopean, mutta johtaa EM-hopean, mutta johtaa kilpailua. Nyt on suomalaisessa urheilussa taianomainen hetki. Kaiken voittanut aikitarini Stefanidi, kreikka. Hänellä on kaksi pudotusta, kaksi perättäistä pudotusta eri korkeuksista. Rima korkeudessa 4.85. Jos hän menee yli, hän siirtyy johtoon. Ja Vilma Murrolla on kaksi yritystä jäljellä. Mutta jos rima putoaa, Vilma Murto on Euroopan mestari. Stefanidi. Kolmas yritys juoksee läpi. Vilma Murto voittaa EM-kultaa. Tekee sen Saksassa, tekee sen Münchenissä. Vilma Murto 4.80 käsittämättömän kovalla uudella Suomen ennätyksellä tekee tempun, johon ei ole pitkään aikaa pystytty. Hän palauttaa Suomen mitalikantaan, hän palauttaa Suomen kultakantaan. Vilma Murto aivan jäätävän kova lopussa, 4.80. Mutta ei pura vielä latausta. Vai jättääkö kisan siihen? Katsotaan. Vilma Murto tarttuu seipääseen, pitää latauksen. Stefanidi on tänään EM-hopean mitalisti. Ei hänkään voinut mitään suomalaiselle Vilma Murrolle, joka päättää, että tänään on sellainen päivä, että yritän vielä 4.85.
Siinä hopeamitalisti ja pronssimitalisti Stefanidi ja Sutei, mutta ykkönen on Vilma Murto, Suomi, Finland. Euroopan mestari. Mutta kilpailu on vielä kesken. On huikein kova urheilija. Nyt ei lähdetä vielä minnekään liponliihottelukierrokselle. Täällä on mahdollisuus parantaa vielä omaa ennätystä, parantaa vielä Suomen ennätystä. Ei ole Murtokaan niitä tunteita vielä valloilleen päästänyt. On tiukka fokus tässä kilpailussa ja vielä tässä 4, 8, 5. Jotain siitä kertoo, missä korkeuksissa liikutaan, että tämä tulos sivuaisi Euroopan mestaruuskisojen kisaennätystä. Se on Stefanidin nimissä Berliinistä. Vilmalla 2 yritystä tästä korkeudesta vielä jäljellä. Ottaa rauhassa aikansa ja sitten jälleen tutut toimenpiteet katsomossa annetaan kannustuksia ja otetaan kaikki irti tästä upeasta tilanteesta. Rima 4, 8, 5 Euroopan mestaruuskilpailussa ja voittaja on tässä, mutta mikä on voittotulos? Murto on Suomen ennätystä tänään jo uusiksi laittanut ja ottaa sitten myös koko Olympiastadionin mukaan tähän toiseen yritykseen. Valmentaja Koivunen katselee tarkkaavaisesti. Vilma Murto on valmis. Sieltä myös kilpatoverit antavat kannustusta. 4.85, toinen yritys, Vilma Murto, ja yli menee! 4.85! Hän dominoi seiväskisaa täällä! Ja katsokaa mitä reaktioita muilta! Uskomatonta! Suomalaista seiväshistoriaa! Suomalaista yleisurheiluhistoriaa! 4.85 sivuaa sitä kisaennätystä, sitä Stefanidin voittotulosta Berliinistä. Aivan uskomaton kilpailija kyseessä. Vieläkö mennä? Jokohan se olisi siinä. Olisiko Suomen lipuhan vuoro? Näytti näin. Siinä se on. Aivan käsittämättömän hieno kilpailu. Mikä kruunu tähän vielä? Olet jo Euroopan mestari, mutta tiedän, että olen kunnossa, niin pistetään vielä vähän kovempi tulos. Pistetään EM-kisa historiaan Euroopan mestaruus kisojen kisaennätys. Elina Lampela, Stefanidi. Käyvät onnittelemassa tätä suomalaista seiväshyppääjää. Teini tähteä, joka vaikeiden vuosien jälkeen palasi vihdoin tasolle ja tänään ylitti sen. Ylitti vanhat Suomen ennätyksensä, rikkoi hyppy toisensa jälkeen omaa ennätystään, kunnes päätyi näihin korkeuksiin. Siinä oli paljon tunnetta pelissä tuossa Jarnon ja Vilman alauksessa. Vilma lähetti aikaisemmin päivällä Urheiluliiton Instagramin kautta tervehdyksen myös Maija Haattala-Vuorelle, hänen ensimmäiselle valmentajalle, joka hänet yleisurheilun pariin toi.